Luen H.E. Wislöfin hartauskirjaa Turvassa kaikesta huolimatta. Armosta. Armosta te olette pelastetut. Efesolaiskirje 2.5. Suuri onnettomuutemme on, että ajattelemme liian suuria itsestämme. Me kuvittelemme, että olemme jotakin ja että kykenemme selviytymään omin voimin uskonkin asioissa. Ole pieni, koska olet pieni. Hengellisesti köyhiä Jeesus ylistää autuaiksi. Kuinka paljon Jumala näkeekään vaivaa saadakseen meidät oppimaan, että ilman häntä emme voi mitään tehdä. On harhaa kuvitella, että olemme jotakin ja että sen vuoksi voimme selviytyä ilman häntä. Se harha sitoo meitä ja olemme vankeja siihen asti, kun se haihtuu. Teen sen parhaan kykyni mukaan. Tunnet varmaankin tämän lauseen, mutta uskotko todella, että se, mihin kykenet, on kylliksi Jumalan edessä? Mihin itse asiassa kykenet? Teet kääntymyksen, lopetat syntien teon, uskot, kadut, rukoilet, pyhität elämäsi Jumalalle. Näinkö? Jos olet yrittänyt kaikkea tätä, niin olet piankin huomannut, että se kerta kaikkiaan käy ylivoimiesi. Vaikka kenties voisitkin ulkokohtaisesti luopua yhdestä tai toisesta synnistä, joka on painanut sinua, niin et kuitenkaan voi kitkeä synnin juurta sydämestäsi. Kaikesta halustasi ja ponnistelustasi huolimatta et voi kehittyä ihmiseksi, joka rakastaa Jumalaa ja noudattaa hänen tahtoaan. Et pääse puusta pitkään. Kaikista suurista ajatuksistasi ei paljonkaan jää jäljelle, kun Pyhä Henki avaa silmäsi näkemään tämän. Siinäkö mielessä Jumala tänäkin päivänä vaikuttaa? Viivähdät ajattelemaan taakse jäänyttä elämääsi ja odotat, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Kun olet päässyt niin pitkälle, että katsot tätä totuutta silmästä silmään sellaisena kuin se todella on, silloin tarvitset Jumalaa. Juuri silloin sinulla on toivoa. Se kuulostaa mahdottomalta, mutta niin sanoo evankeliumi. Nöyrälle Jumala antaa armon. Se, joka ei mitään ole, eikä mihinkään kykene, tarvitsee evankeliumia hänestä, joka teki sen, mikä meille oli mahdotonta. Kadotettu tarvitsee ristiä. Se on hänen ainoa toivonsa. Sen, mikä oli mahdotonta meille, sen Jumala teki. Sinä saat luvan vastaanottaa sen, minkä Jeesus teki puolestasi. Siinä, missä sinä puhut saamisesta, Raamattu puhuu armosta. Sinä et itse voi saada mitään siitä. Armosta olette pelastetut, ja armo annetaan sille, joka on tuomittu, sille, joka on syyllisenä Jumalan kasvojen edessä. Pidä tämä mielessäsi. Usko tähän koruttomaan totuuteen.